Mä olen Aapo Tähti ja en tiedä, tulin tänne haastatteluun tai tällaiseen, kun mä oon kavereitten kanssa ollut tekemässä sellaista, miltä nuoruus tuntuu -ohjelma tai mikä dokumentti onkaan, niin mä oon täällä nyt niinku loppufiiliksissä niin sanotusti. Olen Muuri Roni. Mä oon ollut mukana tässä Miltä nuoruus tuntuu -projektissa, mitä me ollaan kavereitten kanssa kuvattu ja joo, sen takia mä oon täällä. Moi, mä oon Peetu. Mä tulin tänne, koska Aapo pyysi henkiseksi tueksi tänne, mutta tulin kiitetään penkkiin. Mitä nuoruus merkitsee sinulle? No lähinnä nyt, mitä nyt tähän mennessä, niin just tollaset moottorivehkeet ja kavereitten kanssa hengailu. Eli nuoruus merkitsee niinku mopoilua ja... Joo, just sellaista rassailua ja sitten ajelua ja vähän kaikkea siinä, mitä moottoreihin liittyy. Kaikkea semmoista. Kyllä. Jatketaan siitä eteenpäin samalla kysymyksellä. Mitä nuoruus merkitsee sinulle? No varmaan just hengailua ja kavereitten kanssa olemista ja sitten vähän perseilyä. Eli ihan normaalia jonneilua ja hökälöintiä. Just näin. Joo, kyllä mä nyt sanon, että niinku vapauttaa just hengailua ja ehkä vähän perseilyä ja sellaista niinku... Ei niinku oteta sellaista vastuuta ehkä teoistaan. Toi on tosi hyvin sanottu. Onks nuoruus sitä aikaa, kun pitää vähän kokeilla kaikkea ja tunnustella, että kantaako omat siivet? Onko se sellaista? No on silleen. Joo. On tullut kokeiltua vähän kaikkea jo ja On pitää kokeiltu kokeilla ja vielä kokeillaan lisää. Ja... etsitään rajoja. Kyllä. Vähän se nyt parempi kokeilla kuin sitten joskus myöhemmin, Niin, kun ei nyt ehkä kun enää vielä voi. raajat kestä. Niin ja nyt voi vielä silleen vähän vapaammin. Ja on enemmän aikaa muutenkin testata asioita. Kun aikuisen saattaa olla paljon vähemmän sitä vapaa. Miten kuvailisit nuoruuttasi yhdellä sanalla? Niin. Miten teidän niinku vapaa-aika kuvastetaan yhdellä sanalla järkevästi? Mun pitää kyllä miettiä ainakin tätä sanaa nyt. Onks Ronilla? No ehkä se on nyt Ihan taas se, ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen. ehkä se on nyt taas se vapaus, että voi tehdä mitä haluaa. No samaan aikaan vapautta merkitsee. No ei mulla tuu mitään muuta mieleen. Mitä te tulevaisuudelta odotatte eniten? Onko jotain perhettä tai muita suunnitelmia, että onko haave joku harrastus tai... No itellä on ainakin se, että vanhempani, jos olisi töitä, sellaisia, jossa saa ihan hyvää palkkaa, että pääsee niinku esim. Matkustaa ja sit olisi vähän enemmän sitä niinku ylimääräistäkin rahaa, että saisi ostettua sit itselleenkin niitä ihan mukavia extra juttuja. Mitäs muut? No, en ole vielä miettinyt niin pitkälle, mutta just jotain, että olisi niinku ihan kohtuulliset tulot ja just, että ei tarvitsisi miettiä niitä hintoja paljon. Voisi aina tehdä mitä tykkää. Kävele kauppaasta mitä haluaa. Niin. Mikä siinä mopoilus on parasta ja mikä siinä viehättää sit eritoten? No ainakin ne mopon äänet. Ja onhan siinä tietysti sekin, että sit kun sen kanssa pääsee ajamaan, niin on se nyt hyvä fiilis. Esimerkiksi jos sä oot just korjannut sitä mopoa, niin päästä ajamaan, niin on se nyt ihan leija fiilis. Pitääkö mopos olla paljon ääntä? Pitää. Kovat äänet ja sellaiset, että mummot pelkää. Mitäs muut? Mä mietin vielä. Okay. No joo, noin äänistä puheen ollen, niin ne jotenkin rauhoittaa mua noin mopon äänet. En tiedä mistä se johtuu ja kyllä se just on se, että sit voi kokea sellaista onnistumista, jos on pitkään sitä rassannut ja sit se vihdoin toimii, miten itse haluaa ja kyllä se vauhdin huuma on se tärkein. No se on niin kiva just kun voi tehdä mitä tykkää ja sitten oppii tietysti korjailemaan noita muitakin noita koneita ja näitä samalla vähän, miten ne toimii. Tuolla kun te kavereitten kanssa ajelette ja olette porukalla, niin onko teillä jotain tiettyä reittiä, mistä käytte ajelemaan ja
kattelees maisemia vai mennäänkö ihan go with the flow eli fiiliksen mukaan? No yleensä jos miettii silleen, että me ajetaan vaikka meidän kaveriporukas, niin suurin osa ajasta on just Otsolo-aluetta, missä me ajellaan. Mut sitten jos me lähtee kauemmas, niin se on just sellaista, että ajetaan vaan sinne, mihin niinku tekee mieleen, että ei mietitä sitä niinku päämäärää yhtään. Joskus saatetaan päättyä Mussaloon ja joskus Korkeakoskelle ja mihin vaan. On ihan eri paikka joka kerta. Niin se on vähän enemmän se matka kuin se päämäärä. Niin meille, tai ainakaan mulle henkilökohtaisesti, niinku, mä enemmän tykkään ajella kuin just mennä johonkin paikkaan. Et mä mieluummin ajelen just pitkää matkaa. Silleen. Eli teidän juttu on enemmän se ajeleminen kuin hengaileminen enemmän. Niin. Onko teillä niinku arkipäivisin, kun te liikutte ja sit viikonloppuisin, niin onko teillä sit niissä jotain eroa? Et käyttekö te viikonloppun ajas enemmän versus sitten niihin arkipäiviin? Ja muuttuuko ne alueet, missä te pyöritte? No viikonloppuisin ainakin se on, että on paljon myöhempää ajelees. Et niinku arkisin kun menee aikaisemmin kotiin, kun pitää mennä kouluun seuraavan päivän, mutta sitten viikonloppuun niinku voi olla myöhempää. Mutta en mä kyllä sano, että se meidän reitti mihinkään silleen muuten muuttuu. Aika samassa se pysyy koko ajan. Käyttekö te mopomiiteis ollenkaan? Kyllä. On siellä tullut käytyä. Nyt tänä kesänä aloin käymään siellä. Joo, sama tänä kesänä aloitan käymään siellä kavereitten kanssa. Joo, viime miitti oli mun eka miitti ja se oli päätty aika hienosti, kun tulppa meni paskaksi. Piti melkein työntää kotiin. Mikä niissä mopomiiteissä sit viehättää? Onko se yhdessä olo vai mikä? No kyllä siinä on se, että näkee niin paljon niinku mopoilijoita ja sellaisia kaksipyöräisiä niitä niinku samassa kasassa. Et kun just sä ajelet jossain tuolla, niin siellä näkee maksimissaan ehkä 5 mopoa silleen samassa paikassa, mutta sitten kun on mopomiitti, niin siellä on niinku oikeasti varmaan väittäisin ainakin 100 ehkä kaksipyörässä, niin se on niinku hieno nähdä. Onko se aina se teidän sama kaveriporukka, millä te siellä miitissä ootte vai onko teillä sit niinku siellä miitissä, että te saatatte sit jotenkin tuntemattomien tai vähemmän tuttujen kanssa tavata ja treffata ja olla? No, lähinnä ollaan varmaan niissä kaveriporukoissa ja sit välillä saatetaan just jutella tuntemattomien kanssa ja tolleen. Mutta, niin. Kuuluuko nuoruuteen mopomiitit? Kyllä. Kuuluu. Kyllä. Ja mopoilu selkeästi kuuluu nuoruuteen. Mopo ikä koko ikä. Just näin. Onks mopomiitit muuttunut teidän mielestä vuosien aikana? En osaa sanoa. En ole ollut mopomiiteissä. Viime vuonna kävin yhdessä, mutta sitäkään mä en ollut kokonaan. Mä en osaa yhtään vastata tuohon. Joo. Enkä usko, että nämä muutkaan osaa. En käynyt viime vuonna vissiinkään. Niin. Jos joku tulee mopomiittiin ensimmäistä kertaa, niin mitä sille kannattaa sanoa tai neuvoa? Nyt Roni vastaa. Nyt Roni vastaa. Joo, Neuvoja. Roni on neuvoja. Siellä on paljon tyyppejä. Ota rauhas, siellä on kivaa ja älä hölmöile letkas. Mä sanoisin, että me ihan virran mukana, että seuraat vaan muita, niin pärjäät siellä. Tuo on tosi hyvä. Nuoruudessa kun paljon kokeillaan kaikkea ja mopomiiteissä sitten taas paljon nuoria kokoontuu, niin onko siellä päihteitä tai muita? Käytetäänkö siellä? Oletteko te nähnyt tai kuullut? No kyllähän siellä nyt näkyy aika paljon. En nyt silleen hirveämmin kiinnittänyt huomiota, mutta kyllä siellä aina välillä näkee niitä. Onko niinku mopomiitit teidän mielestä turvallinen juttu, että jos jotkut näkee siellä päihteitä käyttämässä tai muuta, niin onko se sitten turvallinen paikka vai pitäisikö jonkun aikuisen puuttua siihen, että se olisi vielä turvallisempaa se oleminen siellä? Roni vastaa. Aika vaikea kysymys. No, en ole nyt silleen niinku huomioinut sitä päihteiden käyttöä, mutta en mä tiedä, oliko sillä mitään vaikutusta siihen asiaan, että jos siellä olisi kukaan. Miten sitten nyt valmistaudutte mopomiittiin sitten yleensäkin? En mitenkään. Mä vaan
No katon, että mopo on kunnos. Ja se, että katon, että on sen verran rahaa, että riittää bensaa, jos pitää käydä tankilla. Ei siihen oikein muuten tarvi. Paitsi jos tietysti tulee kylmäkeli tai sataa, niin jotkut hanskat tai joku takki kannattaa olla mukaan, mutta just esimerkiksi kesän lämpimässä kelissä, niin ei sinne oikeastaan tarvi mitään mukaan. No, ainakin rahaa silleen vähän, että jos saa ruokatauoa, saa ostettua jotain. Ja kannattaa katsoa säätiedot, että millainen keli on tulossa. Niin. Kun se mopomiitti ilmoitetaan ja esimerkiksi yleensä viikkoa aikaisemmin tai muuta, niin tiedetään, että lauantaina on miitti tulos ja on maanantai vasta, niin alkaako se valmistelu, mopon puunaaminen jo etukäteen vai miten? No jos on isompaa korjattavaa, niin sittenhän se alkaa heti, mutta sitten jos on jotain pikkujuttua, niin nehän voi hoitaa vaikka päivän 2 ennen. Jättää vaikka päivän siihen varaan, että sit jos tarvii käydä ostaa joku osa tai jotain, niin sitten ei tarvi miitin aikana lähteä hakemaan sitä. No miten sitten jos vielä ajatellaan tuota valmistautumista sitten, niin soittaako sitten kavereille vähän nyt sitten ottaa yhteyksiä, jos saisitte niin jonkun porukan lähtemään sinne, vai niin ajattelette sitten periaatteessa niin itteenne vaan sitten, että mie lähden nyt sinne, mie valmistaudun sinne, vai onko teillä joku ryhmä sitten, mikä lähtisi mukaan sinne teidän oma porukka sitten, ja sitten niin alatte yhdessä niin valmistautua siihen sitten. Miltä se? Koska se oli ensimmäistä kertaa, niin sä voit sanoa mitä. Kyllä se on ainakin helpompaa mennä niinku ryhmässä, että ei tule sitä sellaista ehkä pientä painetta, että kuulunko mä tänne, mutta jos se on nyt muita kavereita, niin siinä on helpompi tulla. Miten mopomiitit vaikuttaa tähän paikalliseen nuorisokulttuuriin nyt sitten yleensäkin, tai ympäristöön ja nuorten toimintaan, niin onko sillä jotakin syvällisempää merkitystä mopomiiteillä sitten? No mun mielestä ainakin mopomiitit vaikuttaa silleen positiivisesti, tai mä uskoisin ainakin muun vaikuttaa silleen, että niinku ekaa kertaa kun mä menin, niin se oli ekaksi vähän silleen, että mä en tiedä yhtään, että mitä siellä pitää tehdä, mutta nyt kun siellä alkaa käymään, niin se on niinku alkanut olla paljon kivempaa ja silleen, sinne on kiva oikeasti mennä. Ja kyllä mä uskon, että sit kulttuurin puolesta, niin jos sais takas sen, niin että kaikilla olisi 2 pyörästä eikä mitään koppimönköä tai mitään, niin se olisi ihan kova. Voihan se jotain ihmisiä häiritä se rällääminen just, ja jos käy jossain retkailmassa, on se aika kova ääni, mutta kyllä mä uskon, että se vaikuttaa niin kuin ainakin nuoriin positiivisesti, kun pääsee just tekemään jotain ja kiva mennä, kun on kavereita. Joo, kyllä ne miitit tuo niinku hyvin sen nuorison niinku yhteen. Et paljon ihmisiä on samassa paikassa, jotka tykkää samoista asioista, niin sit voi löytää uusia kavereita ja ehkä jotain uusia kiinnostuksen kohteitakin, että kyllä se niinku plussaa on. Aloin ihan samanlaista vuosikymmenet sitten, kyllä mekin muista omasta nuoruudesta sitten, että ihan samanlaiset systeemit oli. Silloin valitettiin, nyt valitetaan, että ei mikään on muuttunut valitusten suhteen sitten. Se tietää ainakin ne valittajat, ei ole varmaan itse ikinä mopoilla. Niin, mutta kyllä sen ymmärtää, jos totta vaikka, kai jos on vaikka eläimiä tai jotain, niin kyllä nehän saattaa pelätä. On joo silleen. Kohtuudella kaikki. Niin. Se on just se. Valittaako aikuiset paljon mopoilusta teille, tai onko teillä tullut mitään vastoinkäymisiä aikuisten kanssa? Esimerkiksi jos te olette käynyt jossain mopoileessa tai mopomiitissä ollut, niin onko aikuiset lähestynyt teitä negatiivisesti? Mulle ei ole tullut mopomiiteissä kukaan valittaa, mutta sitten jos mä oon kavereitten kanssa ollut niin kuin jossain paikassa, vaikka silleen, että me ei olla edes ajettu, niin siihen on aina joskus tullut joku vanhempi ihminen niin tullut sanomaan, että niin kuin tiedätkö, valittaa, että ei saa ajaa ja ei saa rällää. Ja sitten tietysti kun se on vähän se, että siinä on muitakin ihmisiä kuin me niin kuin pyörimässä, niin sitten se vaan syyttää niitä, ketä niin kuin siinä on sillä hetkellä. Mutta kyllä se silleen ymmärtää, jos asuu siinä lähellä, mutta ei ole muuten tullut mitään vastoinkäymisiä. Mulle ei ole tullut yhtään vastoinkäymistä, mutta olen nähnyt
kaverilla on tullut joku valittamaan jostain rälläyksestä just pari kertaa. Joo, useimmiten ne aikuiset tulee valittaa niistä äänistä ja siitä kun hölmöillään sit ees taas vetää. Että kun useimmiten faijakin sanoo, että kun ne ajaa siitä niin kovaa sit meidän takatieltä, että siinä pitää väistää sen yhdessä kohtaa, että kohta ne lentää puskaan. Onko se ympäristö muuten, mistä liikutte, niin onko se turvallinen teidän mielestä? No silleen niinku asfaltti on hyvä tavalla, mutta no silleen ympäristöt, mutta ihmiset on ne turvallisia ja sitten se niinku, missä me ajetaan, niin ne on suurimmassa osaksi ihan hyviä, mutta jos mennään sitten vähän sellaisiin paikkoihin, missä ei saa ajaa, niin ei välttämättä. Ja kyllä mä uskon, että se on. Koetko turvattomuutta? En. Tota ei laiteta tohon. Se menee pilatut. Ei tosiaan Se menee mene. suoraan tuohon. Sillä aloitetaan koko video. Joo, hyvä. Ne alkoi. Tee jonkun STP-video pelkästään. Onko teillä mitään niin kuin mopoiluun liittyviä unelmia tai tavoitteita nyt sitten? Niin kuin ihan pelkästään mopoiluun liittyen. Joku paha. Se on kyllä aika paha. Ei mun sellaisia mitään unelmia. Et mä ajattelen, että tää on nyt sellainen hetki mun elämässä, kun mä haluan ajella ja viettää aikaa sillä mopolla, mutta sitten kun kasvetaan, niin ehkä myös siirryn autoihin. Ja ei mulla kyllä niilläkään mitään sellaista unelmaa oo. Kyllähän se olisi kiva niinku vanhempanakin niinku rakennella kaikkia mopoja ja tällaisia. Mutta se ei ole niinku sellainen unelma, vaan se on sellainen, että se olisi niinku kiva tehdä silleen, jos olisi just sitä ylimääräistä rahaa ja silleen. Niin se on kiva harrastus. Niin, just sellainen. Voisi rakentaa just niinku vaikka koko mopon ihan itse. Ei tarvi ostaa uuten tai mitään, voi ostaa kaiken itse ihan minkälaiseksi haluaa. No, voihan se olla sellainen harrastus aikuisempanakin ja sitten just että siitä on kiva aina tyli-illalla väsäillä noita, mutta niin. Mutta ei mikään niinku unelma vaan varsinaisesti sitten ole. Ei se nyt varmaan unelma on, mutta enemmän sellainen vapaa-ajan harrastus. No, mopopaja on nuorisotila, mihin voi mennä esimerkiksi rassaamaan omaa mopoa tai ihan vaan hengaamaan. Itse on siellä aika paljon rassannut omaa mopoa. Mutta oon mä siellä sit kans hengailu, mutta enemmän mä oon rassannut sitä mun mopoa siellä. Ja se on ilman. Ei tarvi maksaa, että pääsee. Mä oon enemmän just kyllä hengailu ja just tolleen mä oon siellä oikein rassailu muuta kuin joskus ehkä auttanut jotain kaveria. En oo niin paljon hengannut, mutta Joo. Se on sellainen kiva paikka, minne voi tulla ja siellä on aina välillä jotain syötävää ja sitten siellä on kiva katsoa, kun muut rassaa vehkeitä, kun ei omissa vehkeissä ole mitään ongelmia. Saaks mopopojat paljon apua? Onko siellä joku, joka auttaa tai muuta? Joo, siellä on ne, mitä ne on, ketä siellä on töissä, niin ne auttaa parhaansa mukaan. Aina kun pyytää apua, niin no yleensä se apu tulee heti. Ei tuu silloin, jos auttaa jotain muuta just, mutta muuten niin saa oikeastaan heti apua, kun pyytää. Niin useimmitenhan siellä aina pyydät sitä apua koko ajan. Sitten se menee siihen, että se tekee sen koko En enää. mitäs tänä aikana? Niin, kun sä nyt otat hanskan käteen ja putsat mun tulpa. Niin tosiaan. Oli vahinko. Pitäisikö niitä aikuisia olla enemmän, jotka auttaa? Mä sanoisin, että kyllä on apua tarpeeksi, jos sitä osaa kysyä, mutta niin. Mulla on vähän sama, että aina kun mä oon itse kysynyt apua johonkin, vaikka vanhemmilta, niin kyllä ne aina auttaa parhaansa mukaan. Joo. Kyllä ne omat vanhemmat aina haluaa auttaa. Kyllä mä uskon, että se riittää. Entäs yleisellä tasolla? No se riippuu vähän. Tarviiks nuoriso-ohjaajia mihinkään? Kyllä tarvitaan, että jos on vaikka ihmisiä, jotka on vähän ujompia, jotka ei ole niin paljon tässä kaveriporukassa, niin varmaan on helpompi lähestyä sellaista yhtä ohjaajaa kuin montaa ihmistä. Nuoruutenkin sisältyy aika paljon niin velvollisuuksia sitten ja tiettyjä juttuja, mitkä pitää niin kuin
tehdä ja myös haasteita. Mitäs teillä on niin kuin omalla kohdalla sitten semmoisia suurimpia haasteita ollut tai paineita nyt tässä nuoruudessa teillä, mitä te nyt koette parhaillaan sitten? Ei mitään. Ei mitään suurempia. Ehkä suurimmilla on ollut just toi koulu. Et se on niin meidän työ. Et meidän velvollisuus on käydä koulua ja oppia ainakin se ikävuoteen 18 asti. Niin kyllä se välillä tuo paineita, kun itse haluaa ainakin menestyä, niin jos ei menesty, niin se vähän kai sitten harmittaa. Viina vie. Se tuli sit semmonen. Jumalan Tosiaan niinku poliisikuumottelun jälkeen vähän mäkkärissä. tää on hyvä paikka aina tulla. Äsken poliisi pysäytti Joo, poliisi äsken tuli. Anta vähän huutista. Ei tullut mitään. Ei tuolla vakiopäässä onneksi mitään huutista. Niin, saatana. Hän lähti ajamaan. Koe ajolle ja 51. Turpaa tuli. Ei tällä kertaa sakkoja, mutta ensi kerralla sitten. Joten älkää lapset menkää rälläämään routeille ilman miitteä. Niin. Ei kato tää. Päivän sade on saapunut. Päivän sade vai sade? Päivän sade. Onko tää nyt leffaa? Tää tulee siihen leffaan nää kaikki. Tulee.